the fries are gonna take out. Hey. Mira. Se uno por el pelo. Yleisömäärälle ei anneta aplodeja, niin ei sitten millekään. Elikkä taputtakaa itsellenne! Jos tapahtumamme nimi on nyt tänä viikonloppuna tämä Unelmien Heinola, niin täytyy sanoa, että ainakin täältä lavalta päin katsottuna, niin tämä jos mikä kertoo Unelmien Heinolasta. Olitpa sitten täällä asuva, vieraileva tai muuten vaan poikkeava, niin ei mitään. On hienoa nähdä teidät kaikki täällä yhteisöllisesti nyt sitten nauttimassa tästä loppukesäisestä ihanasta illasta. Jossa meillä on luvassa ohjelmaa siellä tämän kuluvan tunnin aikana. Laitaritaiteilija Tuna Leppänen tulee pyörimään ja luomaan sitten tähän tunnelmaa. Ja sitten ohjelmaa on tuossa 20, jolloin meillä alkaa tuo kinokonsertti, jossa tänään näytettävänä elokuvana Fritz Langin legendaarinen elokuva Metropolis vuodelta 27, eli 1927, mutta aivan ykkäelokuvaa emme tänään nautiskele, vaan tuohon elokuvaan on nyt sitten äänimaailman luonut DJ Gridlock, ja tuosta saamme tänään nauttia sitten kello 20 eteenpäin. Kaikki te ruokailijat, jotka olette tuoneet hienoja annoksia ja muita mukananne, niin muistattehan viedä sitten kaikki kipot ja kupit ja muut mennessänne ja roska-astioita, niin tähän löytyy pitkin aluetta. Ja mikäli omia eväitä ei tullut mukaan tai nuo omat eväät tarvitsevat hieman täydennystä, niin ei hätää, tuolta Katuruokafestivaalin puolelta löytyy vielä paljon vaihtoehtoja hakea sitten täydennystä makumaailmaan. Kannattaa niitä hyödyntää ehdottomasti. Eli tuo Katuruoka-alue löytyy tuolta puiston toisesta päästä. Teillä vaan lasia on kädessä, niin nyt on aika sitten skoolata ystävien, kavereiden ja kaikkien muiden kanssa. Tervetuloa nautinnollista iltaa.
Thank you.